Hyvää huomenta. Anna, miksi istut noin hiljaa? Oletko kunnossa? Joo, no ei oikein. Minulla on tänään vähän surullinen olo. Tuntuu raskaalta. Raskas olo. Tarkoittaako se, että jokin painaa mieltä? Jokin huolestuttaa sinua? Kyllä, jokin painaa mieltä. Se on oikein sanottu. Kerro minulle, mitä tapahtui? Sain tänä aamuna 3 sähköpostia. Keneltä ne tulivat? 3 eri yritykseltä. 3 eri paikasta, joihin hain töitä viime viikolla. Ja kaikista tuli kielteinen vastaus. Ai, eli eivätkö nämä yritykset halua palkata sinua? Kyllä, he hylkäsivät minut. Hylkääminen, se tarkoittaa, että joku sanoo ei. Ei hyväksytä, ei haluta. Hylätä, hylkääminen. Se on tosi kova sana. Se tuntuu pahalta kuulla. Kyllä se sattuu. Se tuntuu pahalta. Kuin en olisi tarpeeksi hyvä. Kuin minussa olisi jotain vikaa. Ei se niin ole, Anna. Hylätty hakemus ei tarkoita, että sinussa olisi jotain vikaa. Se tarkoittaa vain, että tämä paikka ei sopinut juuri sinulle tällä hetkellä. Lukisin sinulle yhden viestin. Kuunteletko? Kuuntelen kyllä. Kiitos hakemuksestanne. Valitettavasti emme tällä kertaa pysty etenemään hakemuksenne kanssa. Toivomme teille menestystä jatkossa. Jokaisesta paikasta tuli sama viesti. Aivan sama. Sanatarkasti sama. Se on hyvin kohtelias viesti, mutta ei anna syytä, ei mitään selitystä. Ei yhtään selitystä. Miksi? En tiedä. Onko minun suomeni liian huono? Onko minulla liian vähän kokemusta? Kokemus. Se tarkoittaa, mitä olet tehnyt ennen. Töitä, opiskelua, harjoittelua. Kertyneitä taitoja ja tietoja. Mitä enemmän kokemusta, sitä parempi työnhaussa. Kaikki työnantajat tuntuvat haluavan paljon kokemusta. 5 vuotta, 7 vuotta työkokemusta. Minulla on vain 1 vuosi. Niin on alussa aina. Jokainen on joskus aloittanut ilman kokemusta. Se on yksi työnhaun ongelmista Suomessa. Kaikki haluavat kokemusta, mutta kukaan ei anna mahdollisuutta hankkia sitä. Katsoin myös ansioluetteloani. Onkohan se hyvä? Voitko katsoa sen? Ansioluettelo on se paperi, jossa kerrot työkokemuksesi, koulutuksesi ja taitosi. Tämä näyttää ihan hyvältä, Anna. Se on selkeä ja järjestetty hyvin. Oikeasti. Ei liian lyhyt. Ei liian epäselvä. Ei, se on selkeä. Ehkä motivaatiokirje voisi olla hieman pidempi ja henkilökohtaisempi. Motivaatiokirje. Motivaatiokirje on se kirje, jossa kerrot, miksi haluat juuri tähän työpaikkaan. Miksi juuri sinä olet paras valinta. Mitä sinä osaat, mikä sinua motivoi. Se on tärkeä. Joskus yhtä tärkeä kuin itse ansioluettelo. Kirjoitin motivaatiokirjeen aika lyhyeksi. Ehkä liian lyhyeksi. Katsotaan se yhdessä myöhemmin tänään. Minä autan sinua kirjoittamaan sen uudelleen. Lupaan. Mutta nyt. Nyt mitä? Nyt lopetetaan tämä murehtiminen. Pannaan vaatteet päälle ja lähdetään Mustin kanssa lenkille. Musti? Koiramme. Se on hyvä idea. Musti, lenkki, lenkki. Katso, Musti tuli heti. Se kuulee sanan lenkki ja juoksee täysillä. Musti rakastaa lenkkejä enemmän kuin mitään muuta maailmassa. Enemmän kuin ruokaa, ehkä. Hyvä koira, hyvä Musti. Okei, mennään sitten. Kiitos Ville, että kuuntelit. Aina. Ja Anna, Suomesi on jo niin hyvä. Kyllä sinä vielä työn löydät. Tiedätkö sen? Toivottavasti sinä olet oikeassa. Olen. Olen aina oikeassa. Et ole. En ole, mutta tällä kertaa olen. Vau, tänään on niin kaunis päivä. Aurinko paistaa ihanasti.
Kevät on vihdoin täällä oikeasti. Katsele noita puita. Ne ovat jo vihreitä. Puihin on tullut jo lehdet. Puisto on aivan täynnä ihmisiä. Kaikki ovat tulleet ulos. Kaikilla on hymy kasvoilla. Joo, suomalaiset talvella, hiljaisia ja sisällä. Suomalaiset keväällä. Kaikki ovat puistossa, kaikki hymyilevät, jopa tuntemattomille. Siis kevät muuttaa suomalaiset ihan eri ihmisiksi. Täysin eri ihmisiä. Kevät on kuin lupa tulla ulos ja olla iloinen. Suomalaiset ovat kesäihmisiä sydämessään. Katso mustia, se juoksee koko ajan täysillä. Se ei pysähdy ollenkaan. Musti rakastaa kevättä ja puistoja. Keväinen tarkoittaa, että jokin kuuluu kevääseen, on tyypillistä juuri kevään aikaan. Katso tuota vanhaa miestä tuolla. Hänellä on 2 koiraa. Iso valkoinen labrador ja pieni punainen. Joo, se on varmaan naapurin Harri. Hän kävelyttää koiriaan täällä joka aamu. Ville, katso tuonne ylös, taivaalle. Missä? Ai ne pilvet siellä länteenpäin. Ne ovat aika tummia. Ne liikkuvat aika nopeasti tänne päin. Keväällä sadekuuroja voi tulla nopeasti, mutta ehkä ne menevät ohitse. Ville, katsoitko sään ennen kuin lähdimme ulos? Kyllä katsoin. Ja mitä sovellus sanoi? Sovellus sanoi, aurinkoista ja lähes pilvitöntä koko päivän. Lähes pilvitöntä. Ne pilvet näyttävät hyvin paksuilta ja tummilta, Ville. Sääsovellukset eivät ole keväällä aina kovin tarkkoja. Onko sinulla sateenvarjo mukana? Öö, Ei sateenvarjoa. Totta kai ei ole. Minullakaan ei ole. Kuulitko? Se oli ukkonen. joo, se oli. Voi ei. Sataa. Sataa tosi kovaa. Juostaan. Tuolla on katos. Tuolla puun alla. Missä? En näe. Kaikki on jo märkää. Tuolla. Se iso puinen katos. Juostaan. Musti, tule! Musti, juokse tänne! Huh. Olemme täysin märkiä. Kastuttiin ihan kuin oltaisiin hypätty vaatteet päällä järveen. Kastua tarkoittaa sitä, että tulee ihan märäksi. Kyllä. Kastua, tulla märäksi, kastella. Ne kaikki tarkoittavat, että vesi pääsee vaatteisiin ja olet märkä kauttaaltaan. Kauttaaltaan. Siis joka paikasta, koko kehosta. Kyllä. Kauttaaltaan märkä, läpimärkä. Kaikki tarkoittavat samaa. Sinä sanoit aurinkoista. Minä sanoin, että sovellus sanoi aurinkoista. Sama asia. Se on sadekuuro. Yllättävä, lyhyt, mutta tosi kova sade. Sadekuuro tulee nopeasti ja menee myös nopeasti. Tyypillinen suomalainen kevätsää. Katso, lätäkköjä on jo kaikkialla maassa. Tiedätkö jo sanan lätäkkö? Lätäkkö. Se on se pieni vesiallas maassa. Matala veden paikka. Juuri niin. Lätäkkö on pieni, matala vesilammikko kadulla tai puistossa sateen jälkeen. Vesi kertyy maahan ja siitä tulee pieni lätäkkö. Musti haluaa juosta jokaisen lätäkön läpi. Kyllä. Musti juoksee jokaiseen lätäkköön tarkoituksella. Musti, älä! Hahaha, nyt olet entistä märempi. Musti auttoi. Kiitos paljon, Musti. Erittäin hyödyllistä. Suuri apu. Kuuletko? Sade hiljenee jo. Linnut alkavat laulaa uudelleen. Kyllä. Ville, minä tykkään tästä. Sateesta tykkäät. Sateesta, lätäköistä, lintujen laulusta juuri sateen jälkeen. Siitä tuoksusta, joka tulee, kun maa on märkä. Suomen sää on rehellinen. Se ei teeskentele. Se vain tapahtuu. Se on hyvin osuvasti sanottu.
Osuva tarkoittaa, että sanoit sen täsmälleen oikein. Mennään kotiin. Minä tarvitsen kuivan pyyhkeen. Musti tarvitsee myös pyyhkeen. Viimein kotiovella. Musti on märkä. Minä olen märkä. Sinä olet märkä. Kaikki olemme märkiä, mutta kotona on lämmin suihku odottamassa. Hetkinen. Ville, Mitä? ovessa on jotain. Paperi. Oveen on teipattu pieni lappu. Näetkö? Voi, ei. Mikä siinä lukee? Sano minulle heti. Se on heippalappu. Heippalappu. Se on hauska sana. Mitä se oikeasti tarkoittaa? Heippalappu tulee sanoista hei ja lappu. Lappu on pieni, irtonainen paperi. Heippalappu on siis pieni lappu tai lappunen, jonka naapuri jättää ovellesi tai postilaatikkoasi, kun hän haluaa sanoa jotain, mutta ei halua tulla ovelle itse sanomaan kasvotusten. Siis naapuri haluaa puhua sinulle, mutta ei tule soittamaan ovikelloa. Kirjoittaa sen sijaan lapun. Juuri niin. Se on erittäin suomalainen tapa. Suomalaiset välttelevät suoraa konfliktia. Konflikti tarkoittaa tilannetta, jossa kaksi ihmistä on eri mieltä ja joutuu puhumaan siitä kasvotusten. Siis konflikti on epämukava kohtaaminen. Kyllä. Epämukava, kiusallinen, hankala tilanne toisen ihmisen kanssa. Suomalaiset välttelevät sitä mielellään. Lapun kirjoittaminen on helpompaa kuin tulla ovelle. Lukisitko sen ääneen? Koko lapun. Hei naapuri. Eilen illalla noin kello 22.30 asunnostanne kuului kovaa musiikkia ja naurua. Taloyhtiön järjestyssääntöjen mukaan kello 22 jälkeen alkaa hiljainen aika. Pyydän ystävällisesti ottamaan muut asukkaat ja heidän yörauhansa huomioon jatkossa. Ystävällisin terveisin, naapuri 3A. Eilen illalla. Niin. Kello 22.30. Hiljainen aika tarkoittaa siis, että kello 22.00 jälkeen pitää olla hiljaa. Hiljainen aika tarkoittaa, että kello 22.00 jälkeen ei saa pitää kovaa melua. Melu on epämiellyttävä, häiritsevä ääni. Ja järjestyssäännöt ovat taloyhtiön yhteiset säännöt. Ne kertovat, mitä asukkaat saavat tehdä ja mitä ei saa tehdä. Taloyhtiö. Se on koko rakennus ja kaikki sen asukkaat yhdessä. Kyllä. Taloyhtiö tarkoittaa tätä kerrostaloa ja kaikkia sen asukkaita. Me olemme kaikki taloyhtiön jäseniä ja noudatamme yhteisiä järjestyssääntöjä. Ville. Kuka kuunteli eilen illalla kovaa musiikkia 12:30? Ville. Minulla on tapana kuunnella musiikkia aika kovalla, kun laitan ruokaa. Ja eilen ilta meni ehkä hieman myöhemmäksi kuin piti. Siis sinä. Sinä sait meille heippalapun. Teknisesti ottaen, kyllä. Olen syyllinen. Naapuri 3A asuu meidän suoraan alapuolella. 3. kerroksessa, A-rappukäytävässä, juuri alapuolella. Mitä nyt tehdään? Mennäänkö pyytämään anteeksi suoraan ovelle? Se olisi suomalaisesta näkökulmasta hyvin rohkea ja epätavallinen teko. Yleensä suomalaiset vastaavat heippalappuun heippalapulla. Heippalapulla vastataan heippalappuun. Kirjeellä kirjeeseen. Kyllä. Kirjoitetaan vastauslappu. Hei naapuri, olemme hyvin pahoillamme eilisestä häiriöstä. Tämä ei toistu. Kiinnitetään se naapurin postilaatikkoon tai oveen. Häiriö tarkoittaa, että aiheutit muille vaivaa tai epämukavuutta. Kyllä. Häiriö, häiritseminen, metelöinti. Sama asia. Sinä teit jotain, joka häiritsi muiden rauhaa. Kirjoitetaan siis vastauslappu. Mutta ensin
Suihku. Heti. Suihku. Ja sitten vastauslappu. Ja Ville, kello 22.00 jälkeen, musiikki hiljaisemmalle. Aina. Okei? Okei. Ymmärsin. Hiljaisemmalle. Hyvä. Okei. Tänään teemme lohikeittoa. Oikeaa suomalaista perinteistä lohikeittoa. Minä näytän sinulle, miten se tehdään oikein. Lohikeitto. Se on jo yksi minun lempiruuestani Suomessa. Se on niin lämmin, täyteläinen ja hyvään tuoksuinen. Katsotaan ensin, mitä tarvitaan. Nämä kaikki ovat ainesosat. Ainesosat. Tarkoittaako se niitä ruoka-aineita, joita tarvitaan tähän ruokaan? Juuri niin. Ainesosat ovat kaikki ne aineet, joista ruoka tehdään. Jokainen resepti listaa ainesosat. Ensimmäinen aineosa, lohi. Se on iso, hieno kala. Lohi on punaista sisältä. Lohen liha on kaunis vaaleanpunainen tai oranssinpunainen sisältä. Lohi on suomalainen suosikki. Me rakastamme lohta. Grillattuna, paistettuna, savustettuna ja keitettynä. Savustettu. Se tarkoittaa, että kypsennetty savun kanssa hitaasti. Kyllä, savustettu lohi on kypsennetty savun kanssa hitaasti ja matalassa lämmössä. Sillä on erittäin voimakas savuinen maku. Mutta tänään teemme keitettyä lohta, keitossa. Ja perunat. Tietenkin perunat. Tietenkin perunat. Jokaisessa suomalaisessa ruuassa on perunoita. Perunat ovat suomalaisen keittiön sydän ja perusta. Porkkana myös. Porkkana antaa keitolle hieman makeutta ja kauniin oranssin värin. Makeutta tarkoittaa, että se lisää makeaa makua. Ei liikaa, vain hieman. Sopivan verran. Entä tämä? Tämä pitkä, vihreävalkoinen kasvis. En tiedä tätä. Purjo. Purjo on pitkä, vihreä ja valkoinen kasvis. Se maistuu hieman sipulilta, mutta on miedompi ja pehmeämpi. Miedompi. Siis maku on heikompi, ei niin pistävä kuin sipulilla. Täsmälleen. Miedompi, pehmeämpi, lempeämpi maku. Purjo on sipulin sukulainen, mutta se ei polta silmiä. Kerma. Tämä on se paksu, valkoinen. Kerma on tärkeä. Kerma tekee keitosta täyteläisen ja pehmeän. Ilman kermaa lohikeitto on vain kalavesi. Kalavesi ei kuulosta hyvältä. Ei todellakaan kuulosta eikä maistuisi. Kerma on ehdoton, välttämätön. Ja tämä, Se tuoksuu niin erityiseltä, niin vihreältä. Mikä yrtti tämä on? tilli. Tilli on lohikeiton sielu. Se on sen sydän. Ilman tilliä ei ole oikeaa lohikeittoa. Koskaan. Sielu, sydän. Se on iso sana yhdelle yrtille. Se on suuri yrtti. Äitini opetti minulle tämän reseptin ja hän sanoi, muista aina tilli. Jos unohdat tillin, sinulla on kasvikeitto kalalla, ei lohikeitto. Äitisi opetti sinulle. Kuinka vanha sinä olit? Ehkä 9 tai 10 vuotta. Hän sanoi, tilli, kerma ja kärsivällisyys. Ne ovat tärkeimmät ainesosat. Se on kaunis muisto. Okei, aloitetaan. Ensin laitetaan kasvisliemi kuumenemaan. Kiehua. Se on, kun vesi on niin kuumaa, että siinä alkaa nousta kuplia. Kyllä, kupla on se pieni pyöreä ilmatasku vedessä. Kun vesi kiehuu, siinä nousee paljon kuplia pinnalle. Se tarkoittaa, että vesi on 100 astetta kuumaa. Minä leikkaan perunat. Kuinka pieniksi niiden pitää olla? Noin senttimetrin kuutioiksi. Ei liian pieniä, etteivät ne hajoa, eikä liian suuria, etteivät ne jää raaoiksi. Tasaisen kokoisia, jotta ne kypsyvät samaan aikaan. Kypsyä. Se tarkoittaa, että ruoka on valmis syötäväksi. Kyllä. Raaka tarkoittaa, että ruoka ei ole vielä valmis. Kypsä tarkoittaa, että se on valmis syötäväksi.
Perunat kypsyvät noin 15 minuutissa kiehuvassa liemessä. Entä lohi? Milloin se lisätään? Lohi lisätään aina viimeisenä. Perunat ja porkkanat ensin, lohi viimeiseksi. Lohi kypsyy nopeammin, noin 10 minuutissa. Jos lisäät sen liian aikaisin, se ylikypsyy. Ylikypsy. Siis kypsyy liikaa. Kyllä, ylikypsä lohi on kuiva, mureneva ja mauton. Pitää olla tarkka ja lisätä lohi juuri oikeaan aikaan. Ville, Musti tulee keittiöön taas. Musti, ei, mene olohuoneeseen, et saa kalaa tänään. Musti katsoo niin toiveikkaasti. Katson ne silmät. Ne ovat niin suuret ja surulliset. Anna, älä katso silmiä. Se on Mustin ansansa. Musti on oppinut, että suuret silmät saavat ihmiset antamaan ruokaa. Voi, mutta se on niin söpö. Ei. Kalaruuassa voi olla pieniä ruotoja. Ne ovat vaarallisia koiralle. Musti, mene olohuoneeseen. Musti näyttää niin surulliselta. Se on Mustin näytelmä. Se on näyttelijä. Okei, lisätään nyt lohi varovaisesti. Se näyttää kauniilta jo. Keiton väri alkaa muuttua. Hämmentele nyt hitaasti, varovaisesti. Älä liian voimakkaasti, jotta lohi ei hajoa paloiksi. Hämmentää. Siis liikutan lusikkaa hitaasti keitossa. Hämmentää, hämmennellä, sekoittaa. Ne kaikki tarkoittavat, että liikutat aineksia varovaisesti yhteen, hitailla, pyöreillä liikkeillä. Se alkaa tuoksua niin hyvälle. Lohen tuoksu yhdistettynä liemeen. Ihana. Nyt kerma. Kaadetaan hitaasti reunaa pitkin. Katso, keiton väri muuttuu. Se muuttuu vaaleaksi ja sameaksi. Sameaksi kyllä. Samea tarkoittaa, ettei neste ole kirkasta. Kerma tekee keitosta vaaleaa ja sameaa. Se on oikea merkki, että se on hyvää. Se on hyvä. Ehkä vähän suolaton, vähän mieto. Lisätään suolaa ja hieman valkopippuria. Valkopippuri on eri asia kuin mustapippuri. Valkopippurin maku on miedompi ja pehmeämpi kuin mustan pippurin. Se ei peitä lohen omaa makua allaan. Lohikeitossa käytetään useimmiten valkopippuria, koska se täydentää lohen makua eikä taistele sitä vastaan. Nyt se on hyvä. Selvästi parempi. Ja tilli? Nyt. Tilli. Hienonnettua tilliä päälle. Runsaasti. Ei säästellä. Vau. Se tuoksu. Nyt se tuoksuu oikealta lohikeitolta. Kunnon suomalaiselta lohikeitolta. Se on valmis. Lohikeitto on valmis. Äiti olisi ylpeä. Musti, taas täällä. Musti, ei, älä. Lohi! Musti otti palan lohesta pöydältä. Se varasti sen. Musti, tule tänne, anna se heti. Musti juoksee niin nopeasti. Musti on olympiavoittaja. Sain sen. Minä sain sen. Oletko sinä ylpeä itsestäsi? Oletko? Musti suunnitteli sen koko ajan. Se odotti vain oikeaa hetkeä. Loput lohesta ovat yhä kattilassa. Lohi pelastui. Pelastunut. Se tarkoittaa, että selvisi vaarasta. Suurin osa lohesta pelastui. Musti sai vain yhden palan. Häpeä. Musti ei häpeä yhtään. Ei yhtään vähän. Sinulle ensin. Maista. Ville, Mitä? tämä on parempaa kuin mistään ravintolasta, johon olen koskaan mennyt Suomessa. Oikeasti. Parempaa kuin ravintolasta. Koska siinä on tilli, kerma, kärsivällisyys ja yksi pala, jonka Musti ansaitsi nopeudellaan. Musti ei ansainnut sitä. Se oli nopein. Nopeimmat ansaitsevat. Tämä on Mustin mielipide. Anna, haluatko teetä? Minä keitin vettä jo valmiiksi. Joo, kiitos.
Piparminttu olisi ihana, jos sitä on vielä. Piparminttu löytyy kyllä. Mitä sinä luet? Tuve Janssonin romaani, suomeksi. Se on kaunis ja hyvin rauhallinen. Tuve Jansson. Hän on yksi rakastetuimmista suomalaisista taiteilijoista ja kirjailijoista. Muminien luoja. Tiedätkö muminit? Kyllä, muminit olen tuntenut lapsesta asti. Maailman kuulut. Mutta tämä kirja on erilainen. Aikuisille kirjoitettu romaani. Sinä luet suomalaista kirjallisuutta suomeksi. Se on jo tosi edistynyttä. Kirjallisuus on vaikea sanasto. Yritän. Se on hidasta lukemista. Mutta jokainen sivu opettaa jotain uutta. Se on paras tapa oppia kieltä. Kirjan kautta, tarinan kautta. Mitä? Näitkö sinä missään minun puhelintani? En. Missä jätit sen viimeksi? Muistan, että minulla oli se puistossa. Ei täällä. Keittiö? Eteinen? Siellä makuuhuoneen pöydällä. Ei ole keittiössä. Ei eteisessä. Ei makuuhuoneessa. Taas hukassa. Minä olen taas ollut hajamielinen. Hetkinen. Täällä on jotain kovaa tässä alla. Ah, tässä se on. Sohvatyynyn alla taas. Kiitos. Aina sohvatyynyn alla. Ville, löysitkö sen? Miksi sinä näytät noin? Mitä on tapahtunut? Anna. Anna Lumi on soittanut. Tänä iltana. Useaan kertaan. Kuinka monta kertaa? 4 kertaa. Tänä iltana. Ja 2 viestiä. 4 puhelua. Tänä iltana. Hänellä on varmaan jokin tärkeä asia yliopistosta tai asuntolasta. Minä toimin tuutorina ja se tarkoittaa, Mutta Ville, minä olen väsynyt. Hyvin väsynyt. Ei vain tänään. Jo pitkään. väsynyt työnhakuun. Se on ymmärrettävää. En vain työnhausta. Minä olen ajatellut paljon viime aikoina. Öisin, aamulla herätessä. Ehkä minun pitää palata kotiin. Kotiin. Mitä sinä tarkoitat kotiin? Omaan kotimaahan. Perheen luo. Sinne, missä minulla on jo työ valmiina. Missä ihmiset tuntevat minut. Missä en ole vieras. Anna. Ei. Sinä et voi. Ville, sinä olet kiltti. Sinä pidät minusta huolta. Sinä olet paras ihminen. Mutta Anna Lumi soittaa sinulle 4 kertaa illassa. Ja minä istun täällä ilman töitä, ilman rahaa, miettien, miksi minä olen täällä. Et saa ajatella niin. Sinä olet täällä, koska me olemme täällä yhdessä. Tiedän. Mutta Ville, rakkaus ei maksa vuokraa Helsingissä. Me ratkaistaan se yhdessä. Motivaatiokirje, ansioluettelo. Minä autan sinua. Me löydämme sinulle työn. Ville, minä katson lentoja huomenna aamulla. Mitä? Ehkä huomenna on minun viimeinen päiväni Suomessa. Sinä lähdet. Huomenna. Oikeasti. Hyvää yötä, Ville. Nukutaan ensin. Ajatellaan kaikki huomenna. Mitä minä teen